Buenos dias kaikille, hei, ja tervetuloa tällä kertaa tänne meidän talon kattoterassille. On tuossa vieressä pesutuvassa vähän pyykkiä pesemässä. Ajattelin nyt sitten käyttää tilaisuuden hyväkseni ja tulla tänne kertomaan teille ilouutisia. Eli eilen kaiken muun juhlan lisäksi tuli kuukausi täyteen täällä Buenos Airesissa. Ja mikä tärkeintä, niin sain paikallisen henkilökortin, eli DNI:n. Ja kysehän on sitten tällaisesta muoviläpyskästä. Näin, tässä minä olen. Ja tää on itse asiassa tosi tärkeä täällä, koska ihan tämän kortin avulla sitten niin saan kaiken näköistä ekstraa täällä. Eli esimerkiksi pystyn ihan nyt sitten oikean netti- ja puhelinliittymän tekemään itselleni. En pelkästään sellaista turisteille tarkoitettua. Sen lisäksi voin esimerkiksi avata tuolla pankissa tilin, jos haluan, ja saan ostettua halvempia lentolippuja. Täällä on sellainen kaksoishinnoittelukäytäntö, että paikalliset saa sisämaan lentoihin halvempia lentolippuja. Ja muutenkin sitten tätä DNI, paikallista henkilönumeroa, kysellään vähän paikassa jos toisessa. Esimerkiksi eilen yritin netistä ostaa leffalippua, ja siinäkin sitten jostain syystä haluttiin tietää tämä DNI-numero. Mutta se on nyt sitten tossaankin mulla, ja sen hankkiminen itse asiassa kävi paljon helpommin mitä olin aikaisemmin kuullut kaiken näköistä hurjaa tarinaa siitä, että sen saaminen on ihan mahdotonta. Tuossa vaati mullakin tietysti 3 kertaa käyntiä tällaisessa maahanmuuttovirastossa tai vastaavassa, ja sitten eilen vielä kävin tuolla postissa hakemassa sitten tämän valmiin kortin, mutta se on itse asiassa aika pieni vaiva ja nopeasti kävi, mutta tämä siis kaikki sen takia, että oli Suomessa laittanut jo tämän koko hakemuksen vireille ja maksanut maltaita, eli monta 100 euroa siitä, että pääsin nyt sitten säästämään täällä hermojani ja myös aikaa, mutta rahaa en. No tosissaankin nyt on sitten lähempänä tämän kortin kanssa argentiinalaisuutta ja oikeaa argentiinalaisuutta. Eli hyvä. Ja ehkä lopuksi vielä sitten sellaista korttiasiaa sen suhteen, että tuossa ekassa videoblokkauksessa niin oli paljon puhetta tuosta mun ja mun Nordean kortin suhteesta ja meidän erottamattomuudesta. No, nyt on itse asiassa käynyt niin, että kortti ei enää palvele minua. No, en siis nyt tällä kertaa onneksi unohtanut korttia mihinkään automaatille enkä muutenkaan hävittänyt sitä, vaan muuhun oltiin sitten Suomesta yhteydessä pankista ja sanottiin, että jotain hämärää operaatioita hän oli siellä havainnut, ja ilmeisesti nämä mun pankkikortin tiedot oli sitten jossain otettu omaan käyttöön, ja he joutui sitten sulkemaan pankkikortin, eli meidän taru ja suhde on lopussa, ja he sitten lähettää mulle uuden kortin. Ja itse asiassa mullahan kävi 3 vuotta sitten myös sama juttu, mun kortin tiedot täällä kopioitiin, eli se näköjään sitten ainakin mun kohdalla täällä myös aika yleistä. No loppuun ehkä vielä sen verran, että sitten tähän DNI-korttiin mulle täällä otettiin sitten kuva siellä virastossa. Ja täytyy sanoa, että pieni järkytys on se, että miltä sitten näytänkin tässä uudessa kortissani. Ja jos vertaa ihan tähän näin kuvaan, mikä on mun reilu 3 vuotta sitten tehdyssä ajokortissa, niin täytyy sanoa, että kyllä mies on ehkä sitten vähän miehistynyt tässä muutaman viime vuoden aikana. Eli kyllä 40 käydään ja pitkälti, mutta ei se mitään. Hyvä näin. Kiitos hei teille ja adios.